Kiitos paljon. Tasapuolisuuden nimiksi, niin tämän nimessä nyt haetaan tuolta puolelta, oli äsken miespuoleinen, nyt haetaan Taaterolasta. Sinä nuori tyttö, jolla on vaaleansininen takki. Tia Maria! Ja minkä takia sä haluat sen laulun? Ei se tota äidiltä kysyä. Sano nyt vaan, minkä takia sä haluat sen. Sun toinen nimi on Tia Maria! Ihan oikeesti! Sulla on sitten sama toinen nimi kuin Askollakin. Se on kas Asko Tia Maria terävä. Usko täällä. Hei Tia Maria, aloita nyt. Siis laulettaisiko me yhdessä? Luodaan tässä vähän teille henkeä, nimittäin ensi viikon perjantaina on pitsiturnaus. Harmi, että me ollaan silloin, tai noin muut sinne tulis, mutta mä oon Kemissä keikalla. Ja nyt lauletaan niin lujaa, että ne siellä Porissa lomailevat laiskat jääkiekkoilijat kuulee, mikäs täällä Raumalla on meininki. Oletteko te valmiina? Tia Maria, sua kaipaan niin.
ihan uutta musiikkia. Me voitais tänään laulaa teille kaksi ihan uutta laulua meidän syksyllä ilmestyvältä levyltä. Tämä on sen tulevan laulun ensimmäinen kappale, joka me harjoiteltiin ja levytettiin tuossa viime toukokuussa. Laulu on nimeltään Ei rakkaus kuole milloinkaan. Sä istut ikkunaan.